Radio Aakkarin käsikirja. Päivitä itsesi Jaakko Halmettojan, Teemu Arinan ja Olli Sovijärven kanssa. Tervetuloa Biaakkerin käsikirjan podcastiin. Tänään meillä on studiossa ihan ehta aito villimies, eli Heikki Ruusunen. Ja myös toinen tällainen varsin villi hahmo, eli Olli Sovijärvi. Mutta mä en ole mies, vaan villi. Sä oot villi. Täällä on ollut kyllä aika villi meininki. Kiitos vaan tästä. Tuossa joku puolitoista vuotta sitten mä olin niin kuin etsiskelin villiruokaan liittyviä asioita ja etin blogeja ja näin poispäin. Törmäsin sitten tämmöisiin hauskoihin videoihin ja voitaisiin oikeastaan pyöräyttää tämä yksi lyhyt video, joka mun mielestä hyvin kuvaa Heikin meininkiä, mitä on luvassa tämän keskustelun aikana, mistä tullaan puhumaan hieman lisää. Mutta katsotaan tämä video. Heti asia. Video saman tietysti. Nämä pihlaimaratkin on parhaimmillaan, kun pakkanen purru, niin se pahin hapakkuus lähteni pois. Samaten nämä aronia marjat. Nyt se on tosi herkullisia nyt, pakkasen puraminen. Onko makeita? Täällä löytyy ihan varmasti muutakin syötävää. Aikainen lintuin madon nappaa. Tässä tapauksessa aronia marja. Paikotelle löytyy myös siemeni. Saadaan vähän ravintoympyrää täydennetty. Tässäkin on vähän vielä nokkosa siemenen jäljellä. Tämä oli mulle kans tällainen niinku ruusukiukutta, ei ole kelvannut. Todellakin. Eli näähän on Suomen C-vitamiinipitoisin. Ruusumari on heiteltiin vaan kavereen. Paras C-vitamiinipitoisin, jäkälä C-vitamiinipitoisin. Se on aika moni käy. Paras C-vitamiinin lähde. Jäkälähän pitää kuumentaa. Siellä on ne mätäneet kerrostalon pihalla. Kuumennut tässä. Rikkaruoha. Eli näistä kannattaa tämmösiä kirkkaa punaisia kerätä. Siinä kypsyysvaiheessa on tuo C-vitamiinipitoisuus korkeimmillaan. Eli tämmöiset tummat, niin ne on mennyt jo överiksi. Hapatettu. Talvi omena. Sitä alkaa sama aika hyvä smoothie aikaiseksi. Takiainen. Ja se mikä osa tästä syötävistä syksyllä, niin jotain juuri. Siinä on semmoinen pitkä, paksu paalujuuri, minkä sanotaan nostattava miehistä kuntoa. Se on polyneesiassa suosittu japanilaisesti, että gurmea herkkuna nimeltä Gogo. Ja nyt kun mä aion vielä kunnolla jäästä, niin toi lähtisi tuosta pistolapiolla mukaan. Ihan ympäri, kun ei, siis ihmiset varmaan niinku tajuukaan, että mitä. Kaikki on vaan rikkaruohoa tai no, tuossa on joku tommonen pensas. Sä oot vetänyt tämän vähän niinku diipimmälle tasolle. Mistä tämä kaikki alkoi? Miten sä aloit keräämään takapihalta luona Viagraa? No se on tosi vaikea ikin pinpointtaa mitään niinku tapahtumaa, että koska se on tavallaan alkanut. Ne on kaikki kuitenkin niinku lapsesta asti kiinnostanut meikään. Mä onneksi saanut olla esimerkiksi maaseudulla kesät, että mä oon ollut sillä aika niinku yhteydessä jollain tasolla ainakin siihen touhuun aina. Mutta sitten tuossa muutama vuosi sitten kaikennäköistä tapahtumaa, niin silloin tosi huonossa kunnossa niin terveyden puolesta. Ja tajusin, että kyllä tässä täytyy alkaa ottaa vastuu tästä omasta touhusta ja lähteä muuttamaan sitä. Ja silloin mä sitten päätin muutenkin, että ylipäätään että lähden tavoittelemaan sellaisia asioita, mitkä on aina kiinnostanut mielessä. Ja siis sitten tutustui eka oikeastaan superfoodeihin jollain tavalla, mutta sitten se jotenkin tuntui vähän sellaiselta valjulta tai semmoiselta. Joo. Ja tietty fyrkkaakin niihin sitten siihen meni. Sitten mä rupesin vähän kelaa sitä hommaa. Mikä se oli se asia, mikä sai sun terveyden huonoa kuntoa? Osaatko sä niin kuin sanoa, että se itse roskaruoka, oliko sun ruokavaliossaan perinteinen länsimainen lautasmalli vai mitä sä söit silloin? Joo, no sekin vähän pitkä kaava. Oikeastaan mulla alkoi terveysongelma niin siitä, että mä rupesin 15-vuotiaan vegaaniksi. Ja siihen aikaan se käytännössä tarkoitti sitä, että syödään makaronia ja soijarauhat ja jotain tomaattisäilykkiä. Totta kai siinä sitten kroppa sekoo ja tulee ylipainoa ja kilpirauhana lopettaa yhteistyötä ja masentuu ja lihoa ja sairastuu moni tavoin. Et sitten se oikeastaan sit lähti. Sitten mä droppasin sen vegaanihomma joskus 20-vuotiaana ja sitten oikeastaan söin niin tosi paljon roskaruokaa just kaikkea. Kyllä se ei ollut kyllä mitenkään ihan ravintosuositusten mukaista ruokaa edes. Joo, myös mietin, että kuinka suuri osa siitä oikeastaan olisi niinku ruokaa, kun miettii, että tässä on nyt, nyt tätä meininkin, mikä on niinku superravinteikasta ruokaa, jossa on paljon niinku suoja-aineet
tuo on jotenkin tavallaan mielenkiintoista, että miten just tässä niin kuin ennen tätä podcastin niin kuin aloittamista just mietittiin, että lapsena on sitä aika kontakteissa niin kuin siihen, mitä haluaa ja just luontoon ja kaikkeen, mikä on niin kuin oikeasti todellista, kunnes sitten tulee tämä jyrä, niin jyrä, joka vähän aivopesee. Tai ehkä kirjaimellisestikin aivopesee näin, mutta mikä just sit sulla oli sit se tekijä, mikä niinku ne herätti sit tähän, että et sulla on ollut se kiinnostunut, mutta sitten sit tapahtui murrosiän jälkeen ja nuorena rebelinä juttuja, mikä sitten niinku laukasi sen, että ei kun nyt tämä riittää. No se oli oikeastaan se, että se meni niin överiksi, että mä rupesin olla niin huonossa kunnossa, että ei niinku mistään tullut enää mitään. Ja sitten sitten siinä oli vähän kaikkea, mutta esimerkiksi törmäsin tuohon Olli Posti Nutriks e-bookkiin silloin. Se oli, onko se 2008? Joo, joskus silloin, Ja luin se läpi. Sitten mä kelasin siinä, että mä tiesin suurimman osan näistä jutuista, mitä täällä oli. Niin sitten mä katsoin itseäni, että mä olin niin tässä kondiksessa tuolla hetkellä MS-diagnoosi, että missä mun tekosyyttä, että ei niitä ole. Että se tavallaan pisti se liikkeelle, sitten rupesi niin kuin noudattaa sitä tavallaan. Et totta kai mä silloin, mä aina ollut tosi kiinnostunut ruuasta, ruualaitosta, kaikesta niin kuin terveyteenkin liittyvistä asioista, mutta jotenkin ei ollut vaan sit aikaisemmin sitä, niin kuin, että ne oli sun omalla kohdalla mitenkään käytösneuvot. Mitä sä sitten lähit näihin juttuihin, että menit vaan tuonne metsään ja söit mitä vastaan tuli, vai oliko sulla jotain oppaita, opettajia, kirjoja, internetiä? Kuka sun guru? Oliko luonto sun guru? Luonnosta sitä kuitenkin oikeastaan eniten oppii, mutta totta kai mulla on ollut onni sit kohdat kaikennäköisiä huikeita tyyppejä, niin kuin esimerkiksi Ossi Kakko ja Turkka Aaltonen, jotka on molemmat tosi, tosi pitkä linja tyyppejä, että niitä kehtaa vähän ruveta guruttelemaankin noissa asioissa. Totta kai sitten vähän repinyt sieltä sitä tietoa, että kirjoista, netistä ja muualta, että tavallaan nykyään olisi hienoa, kun pääsee välittämään sitä eteenpäin, niin voi tehdä sitä paljon yksinkertaisemmaksi ihmisille, että ei kaikkea tarvitse niin kirjastosta, jostain varastosta kaivaa tai pölyisiä kirjoja ja pyöriä tuolla divareita ympäri ja etsiä niin bits and biisiä sieltä sun täältä. Samaneillehan niin kasvit opettaa. Että ne niin kuin kasvit kertoo. Kasvit kertoo sen, mikä on hyvä. Mitä ne tekee. Se kuulostaa tämmöiseen länsimaalaiseen mieleen vähän vieraalta ajatukselta, mutta miten sun tapauksessa luonto on opettanut? No siis ihan kasvit kertoo oikeasti, että senkin voi kelailla, että kuulostaako se vähän hörhöltä vai ei. Että kyllähän kasveissa on kuitenkin indikaattoria. Jos tarkastelee niitä ihan niin kuin hajuu, tuoksuu, makuu, niin siitä pystyy kokenut ihminen päättelemään niin kuin ainakin sen, että onko se syötävä kasvi vai mahdollisesti niin kuin lääkekasvi vai onko se jopa niin lääkinnällinen, että se katsotaan myrkkykasviksi. Ja sit päättelee jopa niitä ominaisuuksia, että millä se hoitaa. Ja ihan varmasti yksi sellainen, miten luonto opettaa, niin ihan muut luontokappaleet, eli mitä niin kuin sieltä syödään niin kuin pois joka tapauksessa sieltä metsästä ja näin, ja mitä jää jäljelle. Ja muistan joskus, mikä kasvi kasvaa usein niin kuin rantavesiköissä, on tosi myrkyllinen. Ja sitten jos noi lehmät käy juomassa vähän vettä siitä rantavedestä, niin saattaa niin kuin kupsahtaa siihen paikkaan. Ja et joissain kasveissa on tosi voimakkaitakin ominaisuuksia, mutta ihan varmaan tarkkaavaisuudella niin voi päätellä ja oppia paljon kaikenlaisia asioita. Joo, tarkkailemalla ja sitten kyllä niin kuin luonnosta oppinut sit ihan hirveästi kaikkea muutakin kuin sen niin kuin, että mitä sieltä voi syödä. Että oikeastaan että siellä on kuitenkin kaikki samat asiat ilmenee, mitä mistä tahansa muuallakin elämässä tavalla tai toisella. Ja sitten oppinut paljon sieltä sitä, että millä ne asiat on yhteyksissä, millä kaikki oikeasti vaikuttaa kaikkeen, mitä kaikki on niin kuin tosi riippuvaista toisista. Niinpä. Että semmoisia kelaita, ei ne välttämättä niin suoraan ruokaa, mutta kuitenkin hyvinvointiin liittyviä juttuja nekin. Et esimerkiksi tulee mieleen tässäkin männy hapatettua kukintoa. Siitäkin yksi on iso oivallus, kun joskus sitä siellä perehdyin ja tutustuin. Männyhän lisääntyy sille, että se tuuttaa niin kevätkesällä ihan hirveä määrä siitä paljon ympäriinsä. Ja sitten niin kuin periaatteessa teknisesti ajateltu botanistit sanoo, että se on primitiivinen lisääntymismetodi. Joo. Koska sitten hyvin pieni osa näistä. Hyvä. Ei herkillä. Sitten kuitenkin hyvin pieni osa siitä pölystä pääsee maaliin. Niin sitten se kelataan, että se on jotenkin primitiivistä.
Mun mielestä se on aika primitiivinen tapa ajatella, koska mänty, sehän on niinku, vähän niin kuin muiden tyyppien isoveli siellä. Niin. Se on sellainen pitkä, komea kasvi. Ja sitten mänty tietää tässä tarkkaan sen, että se on kaikesta muusta elollisesta, kaikista niistä sadoista muista lajeista ympärillä, että se on ihan täysin riippuvainen niistä. Totta kai se on sitten fiksun tyyppi, niin heittelee kaikille sitä parasta kehittämintä ja superfoodia siihen omaan ympäristöön, että se oma ympäristö voi hyvin. Joo. Jota kautta sitten mänty taas voi hyvin. Mites siis käsitinkö me ihan väärin, vai oliko sun silleen, että sä oikeasti oli niin kuin, tavallaan myös vähän niin kuin pakkokin mennä tähän suuntaan? Mietin just niin kuin terveydellisesti ja taloudellisesti ja yhteiskunnallisesti, että onko sulla niin kuin silleen, että sä oot hoitanut oikeasti itsesi kondikseen mun niin kuin lääkärin näkökulmasta kiinnostaa, että mitä kaikkea, niin mitä sulla on ollut terveydellisesti, jos haluat vähän kertoa. Että... Joo, mulla oli kaikennäköistä oikeastaan, että siinä niin kuin sitten ennen kuin se muutos lähti tulemaan, niin mulla oli joku melkein 40 kiloa enemmän painoa kuin nyt. Ja niin kuin kaikennäköisiä niin kuin kroonisia selkävaivoja, kaikennäköisiä kroonisia tulehdusjuttuja, astmaoireita. Ai mulla on ollut enemmän tai vähän niin kuin masennusta oikeastaan ihan lapsuudesta asti. Tähän sitten viime vuosia, että sekin on niin kuin hoidettu pois alta. Ja sitä en oikein edes muista, mitä kaikkea vaivaa ollut. Et en mä nyt vieläkään sanoisi, että mä olisin niin kuin mikään terveyden perikuva. Mutta kuitenkin, että ihan täysin eri ihminen siihen verrattuna, mitä niin kuin 4 vuotta sitten tai muuta. Et... Niin, se on aika lyhyt aika tavallaan. On. Ja sitten se tavallaan tuntuu vähän älyttömältä, että kun katsoo se 4 vuotta taaksepäin, niin se elämä on ollut silloin niin erilaista, että nyt se tuntuu aika vieraalta. Että nyt kun on niin kuin paljon elinvoimaisempi ja tekee sellaisia oikeasti niin kuin itsellä tärkeitä juttuja ja muuta, että se vaikuttaa niin kuin vielä paljon kaukaisemmalta kuin mitä se oikeasti onkaan. Että... Mites toi villiruoka, niin käytit sä... sitä ruokaa ihan tarkoituksella lääkinnällisessä mielessä, tiettyjä asioiden hoitoa, että perehdyt se johonkin tiettyyn sairauteen, mitä siihen on perinteisesti käytetty hoitona, vai onko se ihan vaan se, jo pelkästään se iso muutos, että sä lähdit enemmän villiruoan suuntaan, ja se vähän niin kuin sivutuotteena kaveri on parantunut kaikista vaivoista? Vähän niin kuin sekä että totta kai mä oon käyttänyt jotain täsmäratkaisuja. Sitten taas mä oon sellainen ihminen, että mä en niin paljon tykkää täsmäratkaisuista, ja mun mielestä niitä ei aina niin paljon ole. This pill is for the cure. Nimenomaan. Tämä on tohon ereseen. Tämä lisäravinne. Tohon ereseen. Se on enemmän, these herbs will make you strong. Et jos niinku, pyrkin koko ajan sieltä syö niinku tosi laajalta skaalalta, mikä on mun mielestä tavallaan, niinku, millä mä näen niinku esimerkiksi paleodieti. Se on periaatteessa niinku, kuuluu se, että syödään niinku niitä satoja kasveja, mitä siellä omassa lähiympäristössä on, mikä on kuitenkin niinku ihan optimaalisin ravintoa, millä sä näen, niin eikö paljon dietti nyt kuitenkin ollut avokaadoja ja sisäfilettä? Ja se vähän riippuu, mitä se paljon dietti sitten kenellekin meinaa, mutta sitäkin mä lähdin joskus kelaamaan niin kuin, että oikeasti ihan siinä on vaan kyse siitä, että hirveästihan niin paljon dietisellä ajalla on kuitenkin variaatio paikasta riippuu siitä, mitä syödään. Kyllä. Mutta aina on syöty kaikkea, mikä on ollut syötävää ja mitä on siinä omassa lähiympäristössä. Ja erityisesti mitä luonnossa? Nimenomaan, että se on niin kuin jalostamaton... samassa ekosysteemissä kasvavaa ruokaa. Ja mä ajattelin, että siltä pohjalta lähtee siihen. Toi paikallisuus niin, ja ylipäänsä villiruoan käyttö, niin ei ole ehkä ollut se ihan ydinkärki tässä paleovillityksessä, vaikka paleo on varmasti enemmän ollut niin kuin se alkuperäisempi ruoka ollut just sitä, että syödään mitä on saatavilla lähiympäristössä, eikä niin kuin varsinaisesti niin sitä, että yritetään jäljitellä. Lähisivapaleo. Lähisiva on se, mistä se niin kuin lähiruoka saa, se tyyppi, ketä lähtee siihen paleolle. Totta kai se on niin kuin mahtava niin kuin parannus, kenellä tahansa jättää ne niin kuin teolliset paskaruuat pois ja sitten syödä just sitä niin kuin bataattia ja sisäfileitä ja mustikoita. Ja, mutta joillekin se vaan ehkä saattaa sit johtaa siihen, että sit se vaan niin kuin vähän kapenee se. Yksipuolisesti. Niin, se on yksi. Täytyy päästä sieltä sivasta kyllä vähän johonkin pois sitten. Tuo on hyvä argumentti, mitä mäkin kuulen just tosi paljon. No, että mitä mulle nyt sitten jää niin kuin jäljellä, mutta sitten useimmiten ihmisillä, kun on se tietty niin kuin periodi, ne rupeaa löytää tämmöisiä. Voitaan käyttää semmoisia raaka-aineita, mitä aikaisemmin käyttänyt. Niin, kokeillaan. Mennään johonkin stokkalta johonkin ja ostaa sieltä kaikkia kasveja yhden, mitä ei ole koskaan syönyt. Ja kokeillaan niitä ja sitten lähtee vielä laajentamaan. Pakko kertoa yksi esimerkki. Teemu vei mut siis villiruokaretkelle viime kesänä ja sitten mä ostin hulluna hortaakirjaa ja niinku fiilistelin ja innostuin siitä ihan hirveästi. Ja musta mentiin yhden kaveri kesämökille, musta missä päin se nyt oli, mutta jonnekin tuonne Inkoon suuntaan. Niin siellä mä sitten keräilin niinku, nokkosia ja erityisesti voikukkia. Sitten vetelin voikukkiin raakana. Okei, totesin, että kaikki voikukalehdet ei ollut ihan niin hyviä, mutta kuitenkin... niinku,
se fiilis oli jotenkin tosi mogee. Ja sitten pystyi pimppaamaan salaattia. Ja tässä muunkin vähän tämmöistä. Toi on muuten kiinnostavaa, että me ostetaan kaupasta. Ne on niin kuin valmiiksi just oikeaan aikaan poimittu ja niin kuin valmiiksi paketoitu sillä, että se maistuu hyvältä. Mutta sitten kun sä oot itse tuolla luonnossa, niin sitten se on just, että minkä kasvi osaa. Ja jos on joku vuohenputki vaikka tai vastaavaa, että välttelisi niitä tosi vanhoja yksilöitä, koska ne kerää helposti vaikka raskasmetalleja ja muuta, niin sitten ottaa enemmän niitä pieniä juuri tulleita versoja ja näin poispäin, jotka muutenkin on maltaa vähemmän voimakkaita. Joo, ja vähemmän lääkinnällisiä. Joo. Niinpä, joo. Se on kuitenkin myös aika veteä piirretty viiva, että mikä on ruokaa, mikä on lääkettä. Poison is in the dose. Niin, että kaikkia kasveja voi syödä. Ainakin kerran, mutta ei välttämättä useampaa kertaa enää. Tämä on hyvä. Kyllä, kysyä. Voit syödä, mutta... niin. Kyllä mut kursseillakin kysytään, että voiko tätä syödä. Älä syö, mutta kyllä kaikki on vähän kuin, yltääkö niin kuin pääpinnalle. Muistan, kun te ekan villisalaatit kaikista näistä eri jutuista, mitä kaivoin, niin sitten tuli jotenkin se olo, oli huomattavasti virittyneempi. Vähän niin kuin mun keho olisi sanonut, että nyt tuli jotain sellaista, mikä on puuttunut pitkään. Tuli vähän semmoinen niin kuin olo, että tässä oli, tämä toi jotain sellaista mun niin kuin systeemi, joka oli hyväksi. Alkaloidit tullaan. Sama homma. Mulla tuli ihan sama juttu silloin, kun mä rupesin syömään villiyrttä. Sitten tuli toisen kerran samasta, kun rupesin vetää luulian tämä oikein kunnolla. Varmaan tosi paljon mineraaleja. Onhan niissä kuitenkin, niin kuin, että jos miettii ihan katsoa paperille, että millainen ero on vaikka nokkosella pinaatilla. Ja pinaattihan monesti pidetään, että se on tämmöinen superfood kasvityyliä. Sitten kun lähdetään purkamaan, mennään tuonne finelli.fi ja katsotaan sieltä, että mitä kaikki ravinteet se sisältää, niin siinä nokkosessa moni ravinteet monta kertaa enemmän. Nokkosessa kuitenkin siinä on muutama kerran enemmän kalsiumia kuin maidossa ja muutama kerran enemmän C-vitamiinia kuin appelsiinissa. Ja sitten siinä on vielä se pointti, että kun sanoit sitten supermarkettikamasta, että sielläkin, että jos se oli se joku espanjalainen luomu parsakaali, se on poimittu joku 3 viikkoa sitten, se on laivalla tullut, tuossa on siellä kaupassa seissä vähän aikaa. Mitä siinä on jäljellä enää? Sitten kun sä menet nyppää sieltä nurmikolta jonkun sijakärsämään ja pistät suuhus, niin sehän on niinku ihan niinku täyttä tavaraa vielä. Plus, että se on niinku se, että se on niinku luonnosta suoraan poimittu ja se, tämän menee ehkä vähän metafysiikkaan, mutta se energeettinen niinku informaatio, mitä se kasvi tarjoaa versus se, että se on poimittu ja ties minkä niinku systeemin läpi tullut ja just maanut varastossääksi. Niin just. Että se fiilis, mikä sitten tulee. Joo, miksi sitä sitten haluaa kukaan sanoa, mutta se yhteys siihen ruokaan. Että se esimerkiksi niinku, vähän sama juttu, kerät kasveja tai sitten tappaa eläin ja syödä sen, niin se niinku, lähtikö sitten oma arvostus ja sitä prosessia kohtaa paljon suurempi. Niin totta kai se makukin sit ja se fiilis, mikä siitä syntyy, niin se on sitten ihan vaan, että millä välein se tapahtuu, niin se on jokaisen oma analysoitava homma. Mutta... Mä vedän tähän väliin, niin yhden tuommoisen esimerkin, ja sä voisit varmaan kommentoida vähän tätä asiantuntijaa. Eli tässä olisi nyt tämmöinen jäävuorisalaatti ja voikukka. Eli mitä tästä kuvasta pitäisi sanoa? No siinä näkyy antioksidanttipitoisuus per 100 grammaa. Siinä on kyllähän niin ihan täysin dramaattinen ero noin kahdella kasvilla. Mä oon yleensä yllättynyt, että siis jäävuorisalaatti siis on minkäänlaista antioksidanttia. Mutta... Joo, se oli kyllä ihan hyvä pointti kanssa. Onko nämä, niin kun, tässä on jotain muitakin esimerkkejä, tässä on Sikkim Crab Apple ja sitten Golden Delicious, vähän sama meininki tässä, että ravinnepitoisuus tippuu, niin tässä on ilmeisesti kuitenkin niin kun samaan sukuun kuuluvia kasveja, tässä on maisista yksi esimerkki, ja tässä on vähän samantyyppisiä. Tuossa sanotaankaan kuitenkin se homma, että silloin kun sitä ruokaa lähdettiin niin enemmän systemaattisemmin jalostamaan, niin siitä on pyritty tekemään paljon miedompaa, että se olisi kivempi syödä. Ja silloin sieltä on taas pikkuhiljaa jäänyt kaikki se lääkinnällinen kama pois. Joo. Enemmän sokeria, kyllä. Vettä. Vähemmän kuitua ja vähemmän mitään kitkeriä voimakkaita makuja. Joo. No aika huimia kuvia. Harva tulee miettineeksi, kun on kaupassa, että... Peruna onkin tuommoinen oikeasti. Joo. Mm. Ja että jos tällaisen kaupassa näkee, niin kannattaisi ehkä poimia mieluummin tämä. Mitkä on sellaisia tekijöitä, millä voisi arvioida sitä ravinnetietoa? Eli se maku, kitkeryys, jne. jutut. Tämä on voimakkaat mauttuaksut. Kasvupaikka mahdollisesti luonnosta kerättäessä. Maaperä. Niin just. Ihan se, että miltä se kasvi näyttää. Tuo kollegani Olli Posti oli hyvin kärryy siitä, että
tultiin viime viikolla pitää luentoa, niin se avasi vähän sitä, että millaista kaupassa käynti niin parhaimmillaan on. Että se on sitä keräilee ja metsästä ja hommaa. Että siinä mennään katsoa, että sinne ei mene minkään kauppalista kanssa katsoa, että niin kuin, että mitä mä nyt niin kuin haluaisin tätä paperista syödä, vaan sitten mennään katsoa, että mikä on just sitä fressaintia. Ja just omilaisteilla arvioidaan, niin kuin katsotaan, mitä se näyttää, mitä se tuntuu, mitä se tuoksuu ja niin päin pois. Kaupassa käy niin parasta meditaatiota, jos sen ottaa sille just, että niin kuin tunnustelee, fiilistelee, mikä on oikeasti ruokaa. Kyllä, kyllä. Ja samalla siis totta kai niin kuin ruoan kerääminen, se on, vielä ehkä itse vähän vielä niin kuin mieluisampaa. Supermarketeissa kun käy, niin siellähän on tavallaan kaikki kylmätuotteet, usein kasvikset, kaikki tämän tyyppiset on seinillä. Jolloin niin kuin kaupassa ei kannata juurikaan kiertää siellä keskellä olevissa hyllyissä, missä on kaikki ne jalosteet, vaan niin kuin hyvin tiukasti pysyä siellä reunoilla. Mutta siltikin, niin kuin, jos vertaa tuommoisen villiyrttiretken jälkeen, menee kauppaan ja katsoo, mitä sieltä löytyy yrttejä, niin aika kuitenkin yksipuolinen valikoima, mitä porukka vetää basilikaa, korianteria, persiliaa, citronamelissa, jne. Se niin kirjo on kuitenkin aika pieni, vähän timjamia. Joo, joo. Mutta siis en missään nimessä halua lähteä dissaan, että ne on kuitenkin niin all stars, tuommoisia lääkinnällisiä yrttejä, mitä on sitten sit suosittu ja hyvä makuisia sellaisia, mutta kyllä se niin kuin, just tästä talvella huomannut, kun muutama kerran ollut pakko, sit, että nyt haluaa jotain vihreitä yrttejä, niin eihän niissä niin kuin, tuollaisissa kasvihuoneolosuhteissa kasvatettu just yrteissä, niin hyvin vähän niissä on mitään potkua. Jos sä menet kauppaan, niin mistä sä arvioisit sen ruoka-aineen niin laatu? Puhutaanko yrteistä vai ylipäätään? Niin, siis jos sä nyt joutuisit menemään supermarkettiin ja poimii sieltä yrttejä, salaatteja ja muuta, niin jos nyt sovellet tästä samaa logiikkaa, että katsoo, haistelee, vähän fiilistelee, niin mitkä on sellaisia kriteereitä, millä sä valkkaisit vaikka parhaan salaatin? No ihan ykkösosa oli se ryhti. Mikä se salaatin ryhti? Onko se nuupahtanut? Kertoo vain sitten, koska se on tullut ja niin kuin, että onko siinä ravinteet siellä piikissä vai onko ne lähtenyt jo voimakkaasti laskemaan. Sitten, että ihan ylös mä maistankin yrittäjä, tai sitten saattaa ottaa ei tuolla lailla tehdä ulos. Nyt varmaan. Siis eikä kaupassa, että luonnossa. Että se on ihan hyvä indikaattori, se opettelee esimerkiksi uusia villikasveja, että muistaa myös se haju. Että se on mun jäänyt vähän refleksi, että mä näen joku kasvi, jos mä haluan tsekkaa sen laadun tai haluan tutustua siihen, niin mä otan sitä vähän tuohon sormien väliin. Riko ja haistele. Ja kyllä niin kuin jossain persiljoissakin voi olla talvellakin niin kuin aika iso ero, ihan niin kuin haistamalla on. Ja huomaa, että kumpaa kannattaa. Tullut todettua se. Niin. Ja ihan joku väriasia, joo. Ihan läpinäkyviä semmoisia haituvia helposti niin kuin löytää niin sieltä. Niin, just, se on tosi vaalea vihreä. Onko sinulla suosikkimerkkiä, että kun yrttimerkkejäkin on niin kuin erilaisia, että jos nyt ei vaikka vielä lähde tuonne luontoon, että eka niin kuin masteroitaan kaupassa käymiseen poimiin ne parhaat yrtit sieltä, niin onko sulla jotain semmoista, mikä nousisi niin kuin esiin? No tuommoiset laajemmin saatavista, esimerkiksi Järvikyläyrtit, ne on aika hyvin. Ja sitten ylipäätään se niin oikeastaan tärkeää, että katsoo, että siellä lukee se, että ei ole käytetty niitä kemiallisia torjunta-aineita. Se on aika kriittinen, että haluaisitko glyfosaattia? Niin, eilen menisi ostaa basilikaa. Kävi kaupassa ja katsoi, että se on niin kuin tosi hyvä näköinen basilika, niin kuin isot lehdet, tummavihreä, hyvä syhdis. Sitten mä katsoin vasta pakettiin, niin sekin oli, niin kuin, että siinä oli leipälöity sillä tyyliin jotain vihreän lukea tai näissä naturalia ja kaikkea. Menisi ihan halpaan. Sitten mä katsoin tarkemmin, että niin kuin pitää pientä tekstiä, missä ei lukenut sitä, että viljeltyjä ilmakemiallisia torjunta-aineita. Se aivan, eli se tarkoittaa, että se on brändätty vähän niin luomuksi. Meinasin mennä siihenkin lampaan. All natural. Niin. Straight from nature. niin just. Mutta jos lähdetään tuonne luontoon, niin mitä sä suosittelet? Mistä sä suosittelet aloittamaan? Et kuitenkin siellä on varmasti paljon vaihtoehtoja ja jotain semmoisia helposti tunnistettavia. Ei voi sekoittaa helposti, että henki lähtisi. Ja ylipäätänsä niin kuin tuo myrkyllisten kasvien rooli Suomen luonnossa, tämän tyyppisiä. Voitko kommentoida vähän sitä, mistä aloittelijan kannattaa lähteä liikkeelle? Niistä kasveista, mitä se tuntee jo. Eli kaikki tuntee kuitenkin voikuka, kaikki tuntee nokkosen, kaikki tuntee apilat. En nyt enää ihan varmaan, mutta siis sanotaan, että suurin osa, että varmasti kaikki podcastin seuraajat niin tuntee voikuka ja nokkosen. Saattaa olla ehkä vähän valveutuneempi. Joo, aivan. Et lähtee, ja ylipäätään se, että lähtee tutustumaan siihen hommaan, niin se on paras aloittaa sieltä omasta ympäristöstä, katsoa, mitä siellä on,
ottaa selvää, mitä ne on, ja sitten ottaa selvää, että voiko niitä syödä. Ja sitä kautta lähtee sitten laajentamaan, että se on semmoinen niin kuin, tavallaan looginen. Mites kun on kuitenkin liikennettä ja itse asun vielä toistaiseksi tässä Töölön alueella, ja kuinka kaukana liikenteestä pitäisi olla, että kehtaa lähteä? Se vähän riippuu liikenteestäkin, mutta se on sanotaan, että ainakin 100 metriä. Mutta kaupunki olisi oikeastaan isoin haaste on se, että mitä siellä maaperässä on. Kuitenkin kaupungissakin niin kuin puistoissa on saatettu, että siinä on dumpattu jotain jätemaata jostain joskus 20 vuotta sitten, ja kukaan ei oikein tiedäkään, että mistä se on tullut. Että se on vähän semmoinen, että kyllä mä itse niin kuin kaupunki olisi kerään, koita etsiä ne puhtaimmat paikat, mutta ei välttämättä semmoista kuitenkaan, mitä voisi sille ihmiselle lähteä suosittelemaan, keräkkää vaan tämä lähipuistossa. Siellä voi kuitenkin olla kaikennäköisiä myrkkyjä paljonkin. Niinpä. No mitäs Helsingissä, mitkä on sun mielestä parhaat paikat? Vai sä et ole täältä päin kotoisin? En ole täällä oikein tehnyt duuniakaan. Täytyy sanoa, että en tiedä, että mistä tämä kannattaa. Mutta sä toit tässä jotain niin kuin systeemeitä. Joo. Mitä tässä on? Siinä on peltokanakaalilehtiä löytyi tuossa Tampereelta, kun lähdin. Niin peltokanakaali? Peltokanakaali, joo. Se peltokanakka, on niin prassika, subukas, kaalikasvi. Muistetaan vähän. Niitä on aika paljon villejä tuommoisia. Ja ihan älyttömän hyvä. Kyllä. Et siinä on tosi nuoria, ne on vielä tosi mieto, että niihin tulee paljon voimakkaampi ja sinappisempi maku. Sitten pääsee vähän kiinni siihen, että mitä kaikkea kaaleista on jalostettu pois. Milloin olet kerännyt tämän? Tänään tosiaan lähtiessä. Niin okei, ja mistä, minkälaista ympäristöstä oli? Se oli itse asiassa oli niin kuin palasta puutarhalta siitä niin kuin tuntumasta. Tämä oli kuitenkin ihan vapaana kasvava. Joo, se on vähän niin kuin rikka ruohana siellä. Niin just, aivan. Niin nämä kaikki ylipäätään parhaat puutarhakasvit. Eikö se ole kiva hassua tavallaan, että se missä on eniten ravinteita makuu, niin nämä on rikka ruohoja. Joo, se on tosi koomista. Kyllä mä niin kuin, vähän semmoinen niin kuin todellisuuksia clashi tullut pari kertaa, että katsonut, kun esimerkiksi puutarhurit on repinyt hirveä kasa jotain voikukajuuria pois niiden puutarhasta, ja sitten ne on vaan heittänyt näihin kompostipäälle. Joo. Ja sitten mä olla, että mä olisin voinut maksaa sun noista. Mitä sä tekisit voikukajuurista? Miten sä niitä käyttäisit? Paras käyttötapahan, jos ajattelee niin kuin rohdoksen tai tämmöisen niin kuin ylipäätään ottaa, niin kuuma vesihauten teenä. Kyllähän niitä syömäänkin pystyy, ja mehustaminen on kanssa aika kova. Okay. Tulee kyllä tosi voimakkaama kuin ne mehun, mutta miten se tekee terveydellisesti? Voikukka. Niin. Sillähän on paljon eri vaikutuksia. Se sopii käsittääkseni aika hyvin oikeastaan kaikille ihmisille, paitsi niille, kenellä on liian alhainen verenpaine. Se on, ei se laskee. Joo, se on diureetti. Siinä on vähän mun mielestä näkee esimerkiksi sitä yrttilääkinnän ja tämmöisen ei niin yrttilääkinnän eroa. Että se on diureetti, missä on tosi paljon mukaan kaaliumia. Diureetti, se poistaa nestettä, sieltä lähtee kaaliumia kropasta pois. Eli jos käyttää vain jotain nesteenpoisto lääkettä, niin sinne ei tule sitä kaaliumia takaisin. Voikukka palauttaa senkin sinne. Tämä on mielenkiintoista, jotenkin huikea mielenkiintoista, että just kun pyritään eristämään joku yhdiste, niin tässä on nyt tätä X, mutta sitten unohdetaan, että siellä on usein joku tasapainottava tekijä, niin kuin esimerkiksi tässä. Kyllä, ja muut niin kuin suojaravinteet, kaikennäköisiä tekijöitä siellä sitten. Joo, siisti. Semmoinen oma suosikki rikkaruoho on pihatähtimä. Mikä on tosi paljon koristeena ruuassa ja muuta. Ja yksi, mitä tässä on viime vuosin tapahtunut, niin varsinkin Helsingissä ravintolakulttuuri on huomattavasti monipuolistunut. Eli näitä ruvetaan käyttämään erityisesti fine dining ravintoloissa. Joo. Ruokalistoilla. Toki siitä kiittäminen varmaan, jos ajattelee vähän niin kuin kuuntelijoille vinkkejä, niin Sami Talberg-niminen kaveri, niin hän on useampia kirjoja tämmöistä niin kuin villiyrttien keräilystä, ja mitä niistä voi kokkailla. Hän niin kuin alkoi tuomaan niitä tänne niin kuin fine dining puolelle, toimittaa ravintoloihin, ja nyt sitä niin kuin löytyy, että on Luomossa ja on Askissa ja on ties missä, Groteskissa jne. Käytetään villiyrttejä ihan listalla olevissa annoksissa. Et se on ihan positiivista kehitystä. On. Se, kyllähän kokit ne tunnistaa hyvät raaka-aineet. Et se ei ole mikään niinku muotijuttu, vaan että niitä käytetään. Et nyt ne on vasta niinku tutustutettu kokit siihen maailmaan. Ja Sami on tehnyt siinä ihan niinku loistavaa duunia koko Suomen laajuisesti ylipäätään siinä. Et tästä kuitenkin pari viime vuoden aikana varsinkin ollut paljon mediasjuttua villiyrteistä tämmöisestä. Et,
Että kyllä nostan hattua sinne suuntaan. Ja se on muuten kiinnostavaa, että jos ajatellaan tuota fine dining-maailmaa, niin onko se MoMA-niminen ravintola? NoMA. NoMA-niminen Joo. ravintola. Missä se onkaan? Se on Kööpenhaminassa. Köpiksessä. Niin olisiko se, sehän on valittu niin kuin tyyliin, niin kuin, olisiko maailman parhaimpia ravintoloja? Se on, se on mielestäni muutama, 3-4 kertaa valittu maailman parhaaksi ravintolaksi. Joo. Ja kyseessä on siis, pannaan show notesihin linkki kyseiseen ravintolaan, mutta aika pitkälti käytetään luonnon raaka-aineita. Ja toi Jaakko Halmettoja kertoi, että ne oli ollut erityisen kiinnostunut pakurista ja mitä sitten voi käyttää ja muuta. Ja ollut hänenkin yhteydessä aikanaan. Että kyllä ne on, noi kokit on haistaa ja maistaa jutut aika kaukaa kyllä. Joo, kyllä. Ja nehän tekee hirveästi researchia siellä. Että niillä on se, samat jätkät pitää semmoinen hyvä kans linkkivinkki kuin Nordic Food Lab. Että jos ketään kiinnostaa vähänkään tuommoinen niin kuin säilöminen ja kaikki tämmöiset vähän omituisemmat ja kaikista villeimmät raaka-aineet ja muut. Ja just tuommoiset perinteiset, niin kuin ne fermentoi hirveästi, hapattaa kaiken näköisiä ihmeellisiä kokeiluita. Että se on hyvä lafka siihen. Joo. Joo. ASK sai mun mielestä tähden nytten, niin, ainakin suosituksen. No miten vaan, mutta erittäin niin kuin suositeltava fine dining set, jossa niin kuin aika pitkälti sitä lähiruoa ympärille on rakennettu hyvistä raaka-aineista Kruunuhaassa. Okei. Erittäin hyvä. Yksi ihan niin kuin mun mielestä parhaita uusia tulokkaita, niin aika pitkälti tämän setin ympärille. Kannattaa kausittain miettiä, milloin menee. Et sanoisin, että kuitenkin kesällä tai loppukesästä on enemmän valikoimaa lautasella kuin vaikka keskitalvella. Toki ne sitten säilöä ja havattaa niitä juttuja ja löytyy sitten kaikenlaisia lähiympäristö löytyviä kapristen korvikkeita, niin annoksesta, tai eihän ne korvikkeita ole. Kapris on se korvike vähän. Tuossa tuli niinku, sen takia nämä on ollut vuosikausia unohduksissa enemmän tai vähemmän nämä jutut, että se vaikutti tosi paljon, että toinen maailmansota loppu. Silloinhan jengi käytti, silloin täällä ei ollut Suomessa mitään kansatautajakaan oikeastaan pahemmin siinä aikana. Silloin vedettiin just voi kuka juuresta. Tehtiin niin kuin kahvikorviketta ja kaikennäköistä tämmöistä paikallista villiyrttiä kasvia. Sitten siihen tuli se vähän sellainen huono maine, että ei sitten sodan jälkeen haluttiin niin kuin enemmän tämmöistä siirtomaa tavaraa ja vähän hienompaa. Ja ei kehtaa tässä nyt mennä mitään nokkosta keräämään, ettei naapurit näe, että me ollaan köyhiä. Niin ja just tämä. Niin kuin, joo, tämä on hyvä kulttuurallinen pointti. Tämä teknologinen evoluutio, mitä sekin on vaikuttanut tähän. Aika lyhyessä ajassa niin se, myös se ymmärrys ja osaaminen on katoamassa. Mäkin olen käynyt niin kuin sienimetsällä pienestä pitäen, koska vanhemmat kävi. Ja voin kuvitella, että ei tässä montaa sukupolvea, niin se on täysin vieras harrastus. Jostain joku legenda oli jossain lehdessäkin, että eihän nykyiset nuoret välttämättä edes niin kuin tunnista, siis nimeltä edes vaikka jotain kantarellia, niin tiedä, että onko kyseessä sieni vai joku kukka vaikka. Niin just. Sitten ne osaa niin kuin monen kymmenen tai sadan jonkun ruoka- tai karkkifirma niin kuin brändit osataan ulkoa. Joo, juuri näin. Se on aika surullista kehitystä, mutta taas meille niin tämä on hyvä kehitystä, koska apajat on loistavat, kun lähtee metsään, niin se on täynnä ruokaa. Että semmoinen just se yksi juttu, kun itse tutustuin tähän, niin sen jälkeen kun olen mennyt metsään, niin sehän on niin kuin, sitä vaan näkee niin kuin jääkaapin. Tai buffettipöytä siellä. Buffettipöytä siinä, että siinä vaan syö menemään kaikkea, mitä vastaan tulee. Ja välillä rupeaa harmittaa, että tuostakin olisi voinut vääntää ihan miellyttömät setit. Niistä on niin öljyt ja etikat messiin. Joo. Niin, Sami Talperilla on just aina valmiiksi tehty vinaigrette, niin siitä vaan syömään salattipöytä auki. Mutta ehkä minulla vähän klikkasi, että saattaa olla vähän biasoitoinen, mutta minusta tuntuu itsestä, että näin kiinnostaa tyyliin kaikki. Että kaikki, ketä minä tapaan tyyliin, niin ihan liekeissä. Kysy, että mitä sä teet duuniksi? No, tämä on pilliruokajuttu, että yritti kävellä. Mutta ai jaa, että niin kiinnostaa. Mutta jotenkin se, että se on vähän kuitenkin kaukasti jengille. Että minusta tuntuu, että kaikki niin kuin kiinnostaa, mutta sitten, että ei sellaisia selkeitä väyliä, että millä sitä lähdetään niin kuin tekemään. Että sitten ehkä ostaa joku kirja, käydään jossain yhden päivän kurssilla. Okei, että molemmat ihan hyviä juttuja, mutta eihän se kirja, niin kuin, siinä on vaan niin vähän, mitä se voi opettaa. Ja mäkin olen niiden valokuvien pohjalta yrittänyt tuolla metässä tunnistaa välillä, niin on välillä sillä, että niin onkohan tämä nyt toi. Kyllä jos miettii siis suomalaisia, kun melkein kaikilla on kesämökki, ja todennäköisyys, että sieltä löytyy enemmän kuin esimerkiksi kaupungista, on aika paljon suurempi.
Että se vaatisi vaan sen, että lähtisi vaan sinne vähän niin kuin selvittelee, mitä kaikkea siellä on. Miten sä lähtisit itse? Mikä olisi niin semmoinen paras väylä? Että onko nyt sitten joku kirja, joku iPad-messi ja sitten fotoja tunnistat tämä vai heitä vähän vinkkejä, että web-sivuja, kirjoja ja muuta. Mitä sä itse suosittelisit? Ja sitten toki, niin kuin jos mennään vaikka verkkokurssiosastolle ja muuta. Niin. Sanotaan, että oikeastaan kaikki kirjat, mitä mä suosittelisin, niitä ei ole saatavilla. Niin kuin, muuta kuin ehkä sitä antikvariaateista tuolle. Japaniksi. Niin just. Niin just. Ja kirja on muutenkin vähän problemaattinen homma. Mutta tietysti niin kuin live-kursseja ammattilaisten kanssa, se on tosi hyvä. Joo. Ja sitten mutta siinäkin on vaan se, että se on vähän suppeet. Et jos menet toukokuun alussa live-kurssille johonkin yhteen paikkaan, niin silloin sä opit sen, että mitä sieltä, sinä päivänä sieltä paikasta syödään. Mutta niin se saattaa jää siihen. Et mä mietin sitä just, että kun tuntuu, että niinku kiinnostusta on, sitten ei välttämättä kiinnostu se palvelutarjoajan kohtaan, eikä ne palvelut sitten välttämättä ole just sitä, niinku, mikä olisi optimaalisinta. Niin me lähdetty kehittämään tämmöistä uudenlaista oppimisympäristöä. Verkkovalmennus, mikä on 3 kuukauden paketti, että siinä käydään se koko kausi läpi ja käydään ne kaikista oleellisimmat jutut. Et kirjossakin on kuitenkin aina vähän sellaista diipadaapaa, tai sitten ne on tosi suppeet. Et siinä oikeastaan se, et varmaan Tim Ferriskin tuttu varmaan monelle kuuntelijalle, niin sillä lähdetään niinku 20% just hommasta, niin tekee 80% tuloksesta. Et tavallaan mä oon itse tosi fiiliksissä siitä, että mä pääsen välittämään niinku sen 20% siitä, mitä mä osaan, millä on oikeasti se niinku isoin merkitys. Joo. Että se loppu on vasta semmoista ihan niinku nippelitietoa, triviaa. Et jos nyt saisi päättää, niin esimerkiksi niin voisin pois oppia jotain tiettyjä asioita, mitä niinku joskus opetellut, koska niillä ei ole mitään merkitystä. Tämä on varmaan hyvä hetki vetää esiin verkkosivuun. Eli viiliruoka.fi heitit tällaisen linkin, niin mistä tässä on kysymys? No tässä on just nimenomaan kyse siitä, että tuodaan sitä niinku oppimisympäristöä lähemmäs. Me mainostetaan tuolla me live-kursseja, luentoja ja sitten myös tuota nettivalmennusta. Milloin tämmöiset setit alkaa? Tuo nettivalmennus alkaa vappun 1.5. Siihen pääsee kuukauden sitä päästä. Ennen. Joo, kuukauden päästä. Et mikä on silleen vähän hankalaa, koska ihmiset yleensä innostuu sitten heinä-elokuussa noista jutuista, silloin kun se niinku paras sesonkin alkaa olemaan ohi. Niin, se on enemmän just tässä niinku loppukevät, alkukesä. Joo, nimenomaan. Että sanotaan niinku oikeastaan toi niinku 1.5.-heinäkuun loppuu, se mitä toi meidän valmennus kestää, niin se on se yrttikausi. Totta kai nytkin on jo yrttejä, totta kai lokakuun lopussakin on vielä jotain, mutta se on se aika, että jos sen ajan oppii, niin silloin osaa oikeastaan ne, niinku sen, sitä edeltävät ja sen myöhemmät ajat. Ja se on paras aika, jos alkaa oppimaan niitä juttuja, kasvittuvia pieniä ja niinku tulossa. Ja näkee ne eri vaiheet, näkee millen se luonto muuttuu. Ja joo, just näin. Jos katsojia kiinnostaa nämä kurssit, mitä Heikki vetää, niin laitetaan tästä jonkinnäköinen koodi ruutuun ja linkki, niin mistä pääsee sitten hakemaan lisätietoa jonkinnäköisen tarjouksen myös näihin osallistumisiin. Voin itse suositella Sami Talverin pienellä yrttikävelyllä. Mä oon Teemu Arina yrttikävelyllä. Saa ihan huomattavasti paremmin, niin kun pääsee sisään siihen hommaan, kun näkee itse sen ja mihin kiinnittää huomioon. Ja Kyllä. Näin pois. Et mä uskon siihen live-hommaan, mutta mä myös uskon siihen, että se periaatteessa niinku sama juttu saadaan tehtyä myös niinku videon kautta, koska se on niin paljon erilainen kuin teksti tai staattinen kuva. Joo. Siinä on sitten kuitenkin se, että vaikka se olisi siinä ihan naama edessä ekspertti, niin se on kuitenkin niinku siinä tilanteessa mukana. Se on selvä. YouTube-aikakaudella, niin haluat oppia mitä vaan kitaran soitosta biohakkerointiin, niin joku YouTube-kanava löytyy aiheesta. Kyllä. Aiheesta. Näin opiskelen lääkäriksi niin. Kuukaudessa. Mites jos nyt löytää vaikka sitten yrttikirjaa, toi Miles Irwinin Forager-kirja, joka itsellä löytyy yllystä, niin miten näitä taitoja voi sitten soveltaa, jos nyt vaikka lähtee sitten tuonne Britteihin tai Hollantiin? No Hollannissa ei kasva mikään luonnossa, vaan kaikki on suurin piirtein viljeltyy, mutta siis jonnekin menee vaikka Saksaan, niin kuinka päällekkäisiä nämä taidot on? Miten sä pystyt hyödyntämään näitä muualla? Ja miten taas toisaalta muualta tuodut niin kuin oppaat ja muut niin soveltuu tänne Suomeen? Täytyy sanoa, että mä oon hyvin vähän käynyt ulkomailla viime vuosina. Et en ole käynyt niin kuin keräämässä muissa maissa.
Mutta siis totta kai onhan Saksassa vielä tosi paljon kaikkea kamaa, mitä täälläkin kasvaa. Joo. Sitten taas se on eri homma, jos mennäänkin Amazonille. Mut et kuitenkin niin kuin, et... Siellä on vähän pikkusen eri. Siellä on vähän pikkusen eri, kyllä. Muistan jonkun luvun, että 80 000 kasvia. Niin... Sä oot ollut Amazonille. Joo. Niin. Lähden siitä. Kerron just toisenkin. Joo. Kyllä, kyllä. Et siellä paikallisten hahmojen kanssa, jotka tuntee vähän paremmin metsää, niin muun yksi tyyppi oli erikoistunut pelkästään puun kaarnoihin. Joo, ja se oli sitä koko ikänsä opiskellut ja kävi siellä läpi, että tuota puuta käytetään tuohon vaivaan, tätä käytetään tähän vaivaan ja tätä tuohon. Ja sitten tuli joku puska siinä, se leikkasi sitten kärjeä ja sieltä tuli sellaista violetin väristä nestettä ulos ja tässä on jodia ja näin poispäin. Niin. Ja ihan uskomattomia juttuja siis. Mä luulen, että se tyyppi voisi päästä täällä kuitenkin aika hyvin kärryyn tästä jutusta, vaikkei se tietäisi yhdenkään kasvinimeä, koska silloin se... Ne kasvit tosin niin tuttuja, että se pystyy niinku haistamaan niiden ominaisuudet just ja niinku oppimaan niiltä kasveilta. Se oli hurjaa, että nimenomaan just, että sama puska mulle, kaikki ne lehdet saattoi näyttää ihan samanlaisilta, mutta jo ihan vaan värin näen pienen maistamisen perusteella, että tämä on hyvä, tätä otetaan, tuota ei ja joo. Ja se on se, mikä monesti jää, että ihmiset koittaa vaan oppia se, että miltä se kasvi näyttää. Mä kaikilla mun omilla kursseilla sanoin, että otat se käteen, kokeilet, miltä se tuntuu se kasvi. Miltä se haisee, miltä se, niinku, että sä kaikki aistit mukaan siihen, että oikeasti niinku, se jää paljon paremmin mieleen. Ja sit mikä on periaatteessa niinku vielä tärkeämpää, että lähtee käyttämään sitä. Että ottaa siitä vaikka kurssiyhteydessä muutama nokkosen mukaan ja tyyli paistaa, niin kun pääsee himaan tai jotain, että se tulee käyttöön se oppi, koska muuten se jää sitten siihen, että on käyty se kurssi ja sit ehkä tiedetään. Niin. Sanois vielä kertauksena, mikä tämä oli? Mitä se on peltokanan kaali. Peltokanan kaali. Joo. Onko sulla jotain niin kuin, lista heittää ilmoille vaan semmoisia mielenkiintoisia löytöjä, mihin sä oot itse tykästynyt, mitä porukka voisi googlailla? Eli Suomen luonnosta löytyviä juttuja, voikukkaan mainittuja. Onhan niitähän siis tosi paljon. Mä, viimeksi kun mä päivitin listaa, niin mä olin käyttänyt jotain vähän reilu 200 kasvia. Ja siinä mahtuu kyllä niin kuin moninaisia käyttötarkoituksiakin, mutta ihan tässä mitä tässä pöydällä on. Männykukinnot, männysiitäpöly, se on ihan kovimpia juttuja, mihin olen törmännyt. Miten sä tuon esimerkiksi käyttäisit? Mitä nyt tässä purkissa on? Sieltä mä söisin kukinnon pari, jos vähän väsyttäisi. Okei, eli sä voisit tuosta niin ottaa biitin ja roostaa. Joo, kyllä mä oon kiinnostavaa, teemulle. Kahvin sijaan siis nyt maistetaan. Joo. Tämä on vähän sellaista niin kukintoja. Pohjois-Amerikan alkuperäisväestö käyttänyt tätä just nimenomaan niin virkistäytymiseen. Mä oon tehnyt siitepölystä niin tinktuuraa. Niin se oli tosi jotenkin niin kuin hyvän tuntusta. Joo, todella sama itsekin. Tämä on sama kama, että nämä on kerätty just ennen kuin se aukeaa ja posauttaa siitepölyä ulos. Se on vielä tuo kukinnon sisästä alle. Noissahan on noissa uusissa... kasvustoissa kuusen kerkät ja muut, niin on kasvutekijöitä ja muuta. Että siellä usein tuppaa olemaan siellä uusissa kasvustossa niin älyttömästi ravinteita, vitamiineja. Kyllä. Ja olisiko se ollut niin, että ruusunmarjojen keväällä tulot kukinot, niin niissä olisi niin kuin älytön määrä jotain C-vitamiinia tai jotain jopa enemmän kuin mitä muualta löytyy luonnosta. No kyllähän kaikissa niin kuin mikä... Nuoris, just silloin kun ne on nopeammassa kasvuvaiheessa, niin silloinhan niissä on kaikista eniten ravinteita. Noita on kuitenkin niin kuin labrastutkittu loppupeleissä hyvin vähän. Ja just kaikki niin kuin yleensä, mitkä on itsestä mielenkiintoisempia, niistä ei löydy sitten oikein mitään dataa. Joo. Mutta sen verran, mitä sitten seurannut, niin kyllä se niin kuin yleensä ravinnepitoisuudet on just moninkertaisia verrattuna sitten niin kuin johonkin viljeltyihin kasveihin, mikä käy verrokeksi. Mikä sulla on toi säädyntä? Se on siis ihan maito hapatettu periaatteessa, niin kuin käytännössä ihan sama prosessi kuin hapankaali. Ihan mieletön maku. No, siis tätä voi iskeä ihan mihin vaan koristeeksi vähän. Joo, se toimii jälkkäreissä, käy aika hyvin, vähän hapokkuut mukaan. No. Mä en ole itse hapattanut mitään, eli jos sä kertaat niin damiesille, että mitä sä käytännössä siis laitat? No siis käytännössä toi, siis hapattaminen kuulostaa hankalalta monille. Mutta käytännössä toi on tehty niin, että mä oon vähän pyöritellyt rikki näitä kukintoja ja niinku pistänyt ne nesteeseen, missä on 1,5% suolaa. Ja sit, mä en itse asiassa tarkkaan muista, että mikä tuossa oli se pohja, mutta tyyliin voi käyttää vaikka hapankaalimehua siinä mukaan tai jotain. Että kunhan se saa niitä bakteeristoa.
Ja bakteerista tuohon kasvien lehdilläkin, että jos esimerkiksi hapattaa jotain maitohorsmaa nokkosta, niin mä tykkään yleensä käyttää just nimenomaan niitä bakteereita, mitkä on siinä kasvissa. Et kun sitten taas monet joku kaupan hapankaalit, ne saattaa olla yhdellä bakteerikannalla tehtyä. Niinpä, aivan. Ja sitten, että mä pidän itse sitä bakteerileveliterveyttä niin ihan ylivoimaisesti kaikista tärkeimpänä asia, mitä mä niin kuin, mitä haluan oppia ja mitä haluan niin kuin noudattaa. Ollaan aika samoin linjoilla. Niin, just nimenomaan se, että ne bakteerit tulee sieltä läheltä. Se on mun tärkeä. Tulee mieleen itse asiassa Dave Asprey, joka on tosi niin kuin, tarkka ollut kaikista homeista ja homemyrkyistä. Ja ties mistä jutuista näihin havatuksiin liittyen, niin just puhuu siitä, että kun tekee vaikka mitä vaan kombuchaa tai kefiriä tai muuta, niin mistä sä tiedät, mikä sen bakteerikanta tarkalleen ottaen on. Ja se ongelma ehkä tänä päivänä on se, että on syntynyt tämmöisiä superbakteereja teollisen ruoantuotannon sivutuotteena, jotka sit välttämättä ei olekaan enää ihan niin hirveän terveellisiä, kun sä saat niitä sun kehos, noin niin kuin last man standing tyyppisesti. Et meidän maaperä on täysin muuttunut ja sehän on elossa se maaperä. Ja sitä mukaan, kun me tuhotaan sitä maaperää ja muutetaan sitä bakteerikantaa erilaisilla, mitä näyttää on pesticides, mikä se on suomeksi? Lannot. Ei lannotella, mutta myrkkö. Niin. Joo, mutta et mikä sun kanta on tähän? No mulla jäi soimaan vähän se, että mistä mä tiedän, mitä bakteereita siellä on. Miksi mä niin kiinnostaa se, että saisi jonkun luettelo siitä, että täällä tätä ja tätä näin paljon ja näin paljon. En mä keskity niihin yksityiskohtiin näissä jutuissa, mutta se kuitenkin niin kuin, itsellä on ollut niin kuin ihan valtava hyöty siitä, että on ruvennut vetää niitä bakteereita. Joo. Niin mun mielestä se, että jos ne tulee niin kuin elinvoimaisesti, jos sä itse valitte ne kasvit, mitä sä hapatat tyyliin, ja tiedät tasatarkkaan, että miten ne voi. Kuitenkin ne ympäristö muuttuu ja ympäristö muuttuu, kasvit muuttuu siinä mukana, ne adaptoituu siihen. Ja silloin, jos mä syön sitä, mikä on mun omasta mielestäni niin kuin vahvinta, parhaiten siihen ympäristöön adaptoitunut ruokaa, niin mä jotenkin kelaan, että se auttaa mua sitten niin kuin olemaan vahvempi ja adaptoituu paremmin mun ympäristöön. Niin se varmaan tulee, jos on puhdistanut kehonsa niin kuin moskasta, niin aika herkästi varmaan tulee fiilis, okei, tämä oli nyt hyvä juttu ja ehkä tämä ei taas ollut hyvä juttu. Ja sit joo, kyllä mä luotan siihen, niihin viesteihin, mitä kroppa sanoo. Ja monesti tekeekin, kiinnittäisi myös huomioon, että viime kesänäkin mun tuli yksi aika, että siakärsämä maistui, niin kun se maistui vaan niin kuin todella hyvältä. Mä sitä tykkäsin syödä aika paljon ja se on ollut aina vähän semmoinen, että joskus käyttänyt kalamausteen ja saattanut, niin kuin, jos on vähän sairas olo, niin ottaa kupillisen teetä, mutta en mä oikein ikinä niin kuin fiilistellyt sitä. Mä luulen, että siinäkin oli joku, että siinä oli jotain, mitä mä sillä hetkellä kaipaan. Niin. Tästä voisi itse hyvänä aasisiltana. Miten sä näet, että niin kuin krooniset sairaukset voisi parantua viljaruoalla? Onko kaikki tämä, mitä me ollaan tässä puhuttu? Niin aiheen ruumiillistumaan yhdessämme. Mutta siksi mä haluan sut kysyä, koska sä oot niin kuin tavallaan hyvä keissi tässä niin kuin mielessä. Siis kun sehän periaatteessa niin villiruoka, mitä se mulla tarkoittaa, niin se käytännössä siihen liittyy paleo. Et paleo kuuluu siihen tavallaan. Mutta se menee ehkä vähän pitemmälle sitten, kun se, niin kuin, mikä Jenkeistä tullut se joku tietynlainen paleo-dokuma, mikä sitten on ollut esillä. Mutta ylipäätään se, että eihän ihminen niin kuin parane mistään, jos ei se itse halua. Aivan. Ja jos se oikeasti haluaa, niin se lähtee etsiä niitä keinoja. En mä mene kenellekään sanoa, että sun täytyy syödä villiruokaa, että sä paranet. Mutta mä voin sanoa, että tämä toimii mulle ja tämä on niinku mun mielestä hyvä juttu. Mutta mikä sitten kenelläkin toimii, niin se on eri asia. Mutta kyllä tässä niinku ruvennut sitä seuraamaan, niin tekin olette nähneet, että kyllä tämä jengi paranee aika ihmeellisesti jutuista. Niinku loppupeleissä aika helpoin ratkaisu ja sillä niinku itseään kiusaamatta. Ja ihan se tietoisuus muuttuu siinä myös sivutuotteena. Se ruoka, mitä sä syöt, niin se muuttaa ihan. Ainakin omaa kohdassa on muuttanut ihan täysin niin kuin, tapaa katsoa asioita. Ja niin kuin sanoit, että sun pitää haluta parantua. Monet ei halua välttämättä parantua ehkä alitajuisesti, jolloin ne haluaa sen nopean lääkkeen tai jonkun. Anta mulle pilleri. Kerro mulle, mikä se yrtti on, mitä mun piti ottaa. Että oireet vekeen. Oireet niin, katoa, mutta jo toi, että on kiinnostus lähteä syvälle siihen. Ja sit se ei ole itsessään osa parannemisprosessia. Kai se on se, että ottaa niinku vastuu itsestään.
Kyllä. Me kuitenkin kasvatetaan siihen, että just, että jos sulla tulee joku vaiva, niin sit sä saat jonkun taikapilleri ja sit kaikki on semmoista niin kuin valmiista vaihtoehdoista tarjottu ja muutenkin semmoista. Että sit... Toi on täysin biohakkerin yhteen sopiva ajattelu. Joo. Joo. Ja testaa eri juttuja, mikä itsellä toimii. Niin. Ja avoin mieli, niin. Mieli, että joo. Ei lähde niin kuin mitään sulkea pois jonkun ideologisia perusteita. Tutkii, perehtyy, niin. Kysyy niin. Asiantuntijoilta, fiilistelee aistii, oppii aistimaan. Helposti se aistiminen on kadonnut ruoasta, että syödään mitä eteen tuodaan. Se on monesti turutettu, jos miettii, että jo kemikaaleilla ja niin kuin kaiken maailman moskalla on turutettu niin kuin hajumakureseptorit. Mutta jo ihan se, että syödään vaan se, mikä sieltä nyt löytyy, eikä silleen oikeasti mietitä niin kuin maistella ja näin ja fiilistellä sitä, että onko tämä syötäväksi kelpaava just tänään tässä paikassa. Jos puhutaan noista lääkinnällisistä toiminnallisista ravintosisällöistä muista, sä oot hapattanut tässä, se varmaan aktivoi siinä. Bakteerit on yksi asia, mutta myös siinä tulee ehkä enemmän vitamiineja tai muuta. Eli nämä sun valmistelu, tai sanotaan niin kuin jalostusmenetelmät tässä, hapatus tai ehkä tinktuuroiden valmistus ja muu, niin ne on tavallaan niin kuin keinoja, millä saadaan vielä vähän enemmän irti siitä raaka-aineesta. Kyllä, ja tehdään siitä paremmin niin kuin bioaktiivinen. Joo, kelaan se homma silleen, että kuitenkin niinku, tämmöiset luonnokansatkin, että ne uuttaa niitä ravinteita ulos niitä niinku ekosysteemistä tai itseensä niitä ekosysteemistä. Et tosi monet villiruokat kuitenkin tarvitsee prosessointia. Et kun mä olin jossain vaiheessa, tuli sun ajatus, että prosessoitu ruoka on paha, vaan että se, että miten se prosessoidaan. Et toiset jutut pitää niinku kuivat, toiset pitää hapattaa, toiset pitää keittää, toiset voi vetää ihan huoletta raakana ja... Ja niin kuin, että se on kuitenkin aina tapauskohtaista. Ja sitten meillä on kuitenkin pitkät perinteet siinä, että niitä samanlaisia prosessointitapoja on jo tehty niin kuin maailmanlaajuisesti. Että oikeastaan niin kuin kaikki tuommoiset keräilijämetsästäjät, mitkä on syönyt jotain villejä viljoja ja tämmöisiä, ne on yleensä aina ollut se suurin piirtein sama tyyli, että ne jossain puros ne liottaa huolellisesti ja hapattaa. Ja että ne on ymmärtänyt sen, että miten ne saa niin kuin just se ravinteet uutettua siitä irti. Mitä suosittelisit, Horsmaa ja muita mainitsit, niin mitkä on semmoisia hyviä niinku hapatuskokeiluja? Horsmaa on Heikki Rentun ruusu. Mistä olet niinku tykännyt, että ne aktivoi mautta aika mielenkiintoiselta? Toi oli aika kiinnostava kokemus kyllä. No maitohorsman versiot, ne oikeastaan mulla ihan ykkönen, sillä tämä maitohorsma on mulla niinku tärkein ravintokasvi. Sitä mä käytän määrällisesti eniten, mä pidän siitä mausta muutenkin, ja sitä kerää tosi nopeasti. Et se on vähän niin kuin talousjuttukin, että jos käyttää vaikka investoi päivä siihen että keräilee tuossa keväällä tätä maitohorsmaa ja hapattaa sen, niin sitten saa niin kuin yli 20-30 kiloa hapankaalia vastaavaa tavaraa, mikä on kuitenkin aika paljon vielä parempaa kuin se kaupan hapankaali. Et kyllä siinä tulee niin kuin valua ja sillä ajakäytöllä aika hyvin, mutta onhan sit kaikkein tosi erikoisia, että toi Ossi Kakko meikä kollega, joka niin kuin, tätä hapattamista, että hän tietää varmasti eniten niin kuin, koko maailmassa, ainakin valkoihoisista miehistä, mitä villikasveja hapatetaan. Ja silloin tosi mielenkiintoisia juttuja. Mutta niitäkin on tullut siihen meidän valmennukseen, että jos ne kiinnostaa, niin me käydään niitä siinä läpi vähän. Mikäs kaveri se oli? Oliko se joku, joka on asunut metastyyliin vähän pidempään syystä tai toisesta? Joo, vähän armeijaa vältteli. Niin, vähän armeijaa vältteli, kunnon kommando. Vältteli, mutta sitten tavallaan kuitenkin oli metsässä. Niin, eli vähän sellainen nokkosrambo. Vältellään ruokakauppaa ja muuta, ettei jää kiinni. Niin, niin eikä varmaan ollut fyrkkaakaan niin paljon. Ja Ossillakin kuitenkin sillä aina ollut se intohimo tuohon juttu. Että se on vaan tehnyt sitä tosiaan aika kauan. Ja kyllä se niin kuin huomaakin, että mies on vähän kävelevä ensyklopedia, että tosi arvokas oppimisresurssi meikällekin, että voi soitella vähän jotain, kun pikkusen jotain epäselvää. Niin. Sitten tulee kyllä heti apteekin hylly. No. Mua kiinnostaa, käytätkö eläinkunnan tuotteet? Joo, totta kai. Siis kyllä mä syön ihan mitä vaan. Mä syön, niin kuin pyrin syömään mahdollisimman paljon just kaikkea niin kuin erikoisempaakin tavaraa, niin kuin hyönteisiin ja jäkäliin ja niin kuin ihan kaikkea. Mulla se on kaikista tärkeintä, että tosi laaja skaala. Joo. Mikä on semmoinen suosikki hyönteinen Suomen luonnosta? Jäärätoukat, kantojäärätoukat, ne on hyviä. Sitten mä tykkään itse noista lehtokotiloistakin, mitä on puutarhoista tosi paljon. Ja se on tosi ekologistakin, niin kuin, että
No, miten sä niitä valmistat? Valkosipuli voi ja... Joo, tai tuommoista. Pannulla. Joo, etänä pannulla. Siinä voi vähän sitä fiilistää. Mutta... Et joo, kyllä mä, niinku, mä oon ollut aikaisemmassa elämässäni vegaani, mutta vaan niinku fakta on se, että esimerkiksi yhtään luonnokansaa ei niinku ole, että ketkä olisi täysin vegaani. Että on kyllä semmoisia, mitkä on tosi pitkällä. Ja kyllä mä niinku itse näen kuitenkin, että se niinku oma terveyden perusta ja se oma ruoan perusta on ne kasvit ja just niinku laaja skaala niissä. Mutta kyllä mä sitten totta kai syö sit muitakin tuotteita ja niissä mä pidän tärkeänä sitä, että et syödään niinku kärsästä häntää se koko eläin. Että saadaan just kaikkea sidekudosta ja luuta ja sisäilemiä ja mikä niinku kuuluu siihen asiaan. Että kyllä mä niinku punaisen lihan syömistä ja prosessoituja lihatuotteita syömistä pidän silleen epäterveellisen. Hmm. Että jos ei siihen liity se koko eläin ja jotenkin se monipuolisuus. Sä puhuit tässä luuliemistä ennen itse asiassa, kun ruvettiin nauhoittaa, että se on ollut kans sulla kova juttu. Joo, se on ollut kova juttu. Joo. Miten sä valmistat, että miten sä heität luuliemeen? Se nykyään mä tein aika naturelli. Kyllä mä oon vähän semmoinen gastronautti, että yleensä tulee kokeiltumaan kaikki vaihtoehdot ja sitten päivittyy siihen kuitenkin se yksinkertaisimpaa. Kyllä sitä on tullut tehtyä moneen tyyliin, mutta se tavallaan niin kuin se maku itsessään jo, että siihen ei tehnyt mitään kikkoja, että ei nyt tarvitse mun mielestä ruskistaa niitä luita. Siinä syntyy kuitenkin haitallisia yhdisteitä. Mä kelaan sen kautta, että mikä on kuitenkin se terveellisin. Jos se raaka-aine on kunnossa, niin onhan se noin aina kuin hyvää tavaraa sille. Mulla oli itselläni tuossa siis ihan, sitten nyt vähän viikko. Mä olin lumilautailemassa ja mä oon 15 vuotta laskenut ja käytännössä niin kuin heitin yhden drinkin, pannutin sen ajan kunnolla polvipaskaksi. Joo. En pystynyt kävelemään seuraan päivän, en niin kuin edes siihen tien toisen puolella vaan ruokakauppaan. Sitten vaan niin kuin kalan ruoto, kalan päitä, luita, kaikkea tämmöistä kattiloihin ja muuta. Ja sitten yrttejä, niin pois kurkumaa, inkivääriä, kaikkia antiinilavan tämmöisiä juttuja. Myös tuolta Suomen luonnosta tuli kaikki viime kesän kerätty ja heitetty sinne keittoon. Ja kyllähän siis siitä sitten kunnon eliksiirit ja siis 3 päivää niin ihan kävelykunnossa. Kyllä se vielä vähän vaivaa, mutta sanotaan, että aika nopea parantuminen aikaisempaan verrattuna. Niin, oliko se, mitä sä pullotit mulle? Joo, sitä, mitä mä heitin. Kauan ne säilyy? Säilyy ihan tosi hyvin. Forever, ever. Tee jo siitä jotakin. Kyllä mä ajattelin tänään itse asiassa vähän keitot. Joo, mulla on jo pari pulloa vielä, niin meinaan kyllä tehdä. Et suosittelen kyllä, siis 3 euroa. Olli itse asiassa heitti mulle sitten ruodat, kun mä itse pystynyt liikkumaan. Joo. Kiitos Olli, posti. Niin. Mahtava teko näin niin kuin naapurilta, niin siis 3 euroa oli maksanut semmoinen ihan järkyttävän kokoinen luomulohen ruoto päineen päivineen. Siis väliä sanoo, että se on ilmaiseksi. Joo. Siis se menee ihan jätteeksi, vaikka se olisi suurin piirtein paras osa koko ajan. Kyllä. Ja se, että onko se joku ihme tavallaan, että se kroppa korjaa itse, kun sinne antaa ne oikeat palikat just. Se on ehkä vähän niin kuin tälleen, voi länsimaisen vähän niin kuin liian yksinkertainen ajatus, että jos on nivelongelmia, niin sitten se korjaantuu, että syödään niveliä. Tämä on kiinnostava ajattelutapa. Niin. Maksasongelma syödä maksaa, maksasongelma syödä munuaista. Mutta kyllä se niin kuin, mulla menee läpi ja se on mulla toiminut, niin siihen kyllä ajatella. Olisiko sulla heittää jotain esimerkkejä vielä ehkä? Mä luulen, että kuuntelijoita kiinnostaa niin kuin... Voit ottaa jonkun suosikin resepti, raaka-aine tai jotain niin kuin tästä käytöstä ihan. Mihin sä huomaat itse palaavan usein tässä, kun fermentoitua vihreää teetä maistuu samalla? Villiyrttipesto. Siihen mä palaan uudestaan. Niissä on kuitenkin niin kuin tosi paljon erilaista variaatiomahdollisuutta. Pystyy käyttämään kaikki yrttejä, mitkä tuntee, ja niistä tekee erilaisia makukombinaatioita. Ja sitten se... Kyllä mä tykkään villiyrttismuutietäkin tehdä, mutta se on ehkä kuitenkin niin kuin, siinä on oma fiiliksessä vielä, jos tekee esimerkiksi kivimorttelissa se pesto. Ja kyllähän se niin kuin blenderikin vähän sit hapettaa sitä. Se pesto jotenkin tulee enemmän semmoinen fiilis, että se on ruokaa. Joo, ja se on, niin kuin, se on rikki, oikeasti. Mutta se on niin kuin liian rikki. Joo, se varmaan niin kuin sulaakin tosi hyvin ja ravinteet imeytyy ja niin päin pois. Mitä siinä sisältyy? Mikä on se pohjarasva, mikä siinä on? Mä teen yleensä oliiviöljyä, hamppuöljyä ja sitten sen promennusiemenet, esimerkiksi tai Siperia seetri, niin
Nehän on vähän niin kuin pini, että siis pini ja siemen, niin se on käännösvirhe, pini ja siemen tarkoittaa männysiementä, mutta etenkin, niin, etenkin ne siperialaiset, nimenomaan. Ne on tosi hyvä makuisia ja tuo just hyvää koostumusta ja hyviä rasvoja. Mitäs sitten biohakkereita kiinnostavia jotain, niin kuin, ihan niin kuin häkkejä? Eli mitä sä käyttäisit missäkin tilanteessa? Häkki. Eli puhuttiin tuossa päähäkki luista ja ruodoista ja muusta, mutta mitä käyttäisit mihin vaivaan, jos on vaikka haavoja, turvatusta, aivosumua, tyttöystävän kanssa asiat huonosti. Mitä sä käyttäisit? Sitten lähtisi tyttöystävä luontoretkä, niin se saattaa kummasti parantaa, että jos on jotain arkista kahnailua siihen, mutta ja onhan siinä just, niin kuin, tuosta tuli vaan vähän asia sivua, että kyllähän tuohon niin kuin liittyy villiruokaan niin kuin tosi paljon muitakin terveyshyötyjä kuin se itse asiassa, mitä sä syöt. Että sä lähdet sinne luontoon, oot siellä tiiäks ilmapaitaa aurinnossa ja hengittelet ja vahingossa meditoit siinä samalla ja niin kuin, siinä hengittää jo itse asiassa kaikki hyviä bakteereita ja mäntynnettäisiin hyviä eteerisiä öljyjä ja tuommoista. Siinä voi valtavat terveyshyödyt, vaikka ei söisi niitä juttuja. Mutta jos nyt jotain tämmöisiä yksittäisiä ratkaisuja, että haavoihin käy tosi monet yritit, riippuu vähän, että missä on, mitä siinä on saatavilla. Mutta kyllä mä oon saanut tosi nopeasti haavoja itseltäni umpeen silleen, että laittanut jotain rohtoraunia yrittiin sijakärsämään tai ihan vanha kunnon piharatamo toimii hienosti siinä. Jos on jotain särkyä, esimerkiksi darraspää kipää, niin sitten mesiangervo tee auttaa siihen hienosti. Joo, kyllä. Niin. Siinä on niin kuin, eikö salisulaatteja? Joo. Älyttömän hyvä mesiangervo jälkkäreessä toimii. Joo, se on mielenkiintoinen yrtti, kyllä. Onhan noita sitten kaiken näköistä, olisiko mitään spesifistä vaivaa, mihin tarvitsisi tätä. Sieltä lähtee, eli vaihtoehtoja on. Joo. On, mitä sä sekoittaisit hunajaa? Nokkosasiemeni. Okay. Ja nämä on aika hyvä taikaluoti, kun haetaan. Et niitä on käytetty niinku läntisessä herbalismissa kaiken näköisiä niinku uupumuksia, väsymyksiä, masennuksia. Ja niitä pidetään, että ne tekisi näin lisämunuaisille hyvää. Et se olisi siinä niinku hyvä boost. Nyt katso, että kuuluu aika ajankohtainen ongelma monella. Joo, kyllä, kaikki tuommoiset vaivat. Eli hunaja ja nokkosen siemeni. Mistä nokkosen siemeni saa ihan luonnosta käyt keräämällä? Luonnosta käy keräämässä, joo loppukesähommia. Okay. Se on, niitä myydään kyllä myös ihan kotimaisia villejäkin, jossain terveyskaupoissa. Ritolan villit, semmoinen pikkufirma, mikä nyt keräyttää. Ja miten se laitetaan vaan hunajan sekaan? Joo, se hunajan seassa on vielä vähän enemmän niin kuin sellainen afrodisiakki, mutta kyllä se toimii sitten muutenkin. Mutta jos haluaisi ostaa kuivattuna hyvin villiyrttejä, niin tuleeko mieleen jotain kotimaisia tuottajia? Meikällä on aika hyviä vielä tässä, niin just katsoin vähän talven jälkeen inventaaria, kyllä siellä poistaakin, että jos joku haluaa jotain, niin loistavaa, panna linkkiä, mitä löytyy ja näin poispäin. Me ruvetaan pikkuhiljaa lähestyy loppuun tässä, kiitos Heikki, mutta ennen kuin edetään, niin itse asiassa voitaisiin aloittaa tällainen trendi, eli kysytään sulta 3 kovinta biohakkerivinkkiä. Ne voi olla ihan mitä vaan, voi liittyä tähän hapatukseen tai villiruokaan tai muuta, mutta mitkä on niin kuin ne sun 3 elämän ohjetta? Tuossa tulee vähän sellaisia mieliä, mitkä itsellä on toiminut kaikista eniten, että silloin kun mä lähdin korjaamaan terveyttä, niin mä kokeilin ihan avoimesti. Kaikki erilaisia tapoja, että vaikka ne kuulostaisikin vähän hörhöltä tai mä en näkisi niissä logiikkaa, niin silti, että kokeile niitä ja suhtaudu avoimesti. Että se oma kokemuksen kautta lähtee määrittämään, eikä sen kautta, että millainen mielikuva tulee jostain asiasta. Tai mitä joku kirjoittanut tai lukenut. Tai niin, just, nimenomaan. Mahtava pointti. Ja sitten oikeasti toinen on varmaan se, että ottaa oikeasti se vastuu siitä. Että ottaa vastuu siitä tekemisestä ja omasta hyvinvoinnistaan ja niin kuin hyväksyy sen, että se tulee sieltä omien tekojen ja omien rutiinien kautta, koska niitä on silloin paljon helpompi lähteä muuttamaan. Ja sitten olisi se oikeastaan niin kuin se, mikä meikälläkin pääpointti, että lähtee niin kuin sitä omaa ympäristöä, jos tutustuu siihen ja sitä purkamaan ja kelaa sitä, että mikä siellä on semmoista hyödynnettävää. Ja se on niin kuin mä näen, että se on semmoinen tosi pitkäkestoinen terveysstrategia. Että tässä on kaikennäköistä vähän taloushuolta monille ihmisille muutenkin, että ei niin kuin semmoinen välttämättä johonkin goijamarioihin ja tuommoiseen nojaava niin kuin henkilökohtainen terveysstrategia on välttämättä niin pitkäikäinen. Että kuitenkin parhaat jutut on ilmaisia, että niiden hyödyntäminen niin
Oma varaisuus on varmaan sellainen hyvä avainsana tässä yhdessä. Joo, niin jos mahdollista kasvattaa itse vaikka. Niin, onhan se ruokakin ihan erilaisesti se itse kasvattaa. Olisiko ehkä vielä viimeisenä niin tästä jatkona, niin mikä olisi sellainen juttu, mitä kannattaisi laittaa uutena tulokkaana ikkunalaudalle kasvaa? Ikkuna. Mä oon aika huono näissä kasvatushommissa, kun mä en ole villiyrttiä. Niin, miksi kasvattaa, kun sitä metsättään? Niin, tavallaan. Että kyllä mä permakulttuuri kiinnostaa tuommoinen, mutta ei ollut hirveästi aikaa panostaa siihen. Mutta kyllähän siellä nyt ikkunalaudallakin saa kaiken näköistä tehtyä. Tai parvekkeja. Niin. Että se on pääasia, että lähtee jotain tekemään itse kokeilemaan. Mm. Tai hommaa siirtolapuutarhat tilkuja. Joo, mullakin on pieni läntti yhden tutun siirtolapuutarhassa. Niin viime kesänä siis käytännössä koko kesän nautin ihan ilmaiset yrtit sieltä jo pelkästään. Pitää vielä heittää yksi sellainen ajatus, tuli tässä mieleen ja haluan sen vielä sanoa ennen kuin lopetellaan tässä. Niin sellainen marja, mikä kasvaa Afrikassa, nimi on Miracle Berry. Ja se on sellainen marja, joka kääntää sun aistit ympäri. Niin, että esimerkiksi tuommoinen etikka maistuu ehkä makeammalta ikinä. Ja sen vaikutus on muun muassa näihin arkisiin rikkaruohoihin, jotka usein on liian kitkeriä syötäväksi, ihmiset on kokenut, niin ne muuttuu ihan kulinaristisiksi nautinnoiksi. Ja voidaan laittaa tuohon tämän jakson muistiinpanoihin linkki tämmöiseen videoon tämmöisestä kokki parista, jotka sitten niin kuin rakensi menun sillä, että ne nautti näitä marjoja ja sitten niin kuin lähti rakentaa siis ihan siis brain fuckkaamaan. niin kuin juttu, joka maistuu ihan hirveältä normaalisti, niin sen kyseisen marjan avulla, kun aistit on mennyt sekaisin, niin maistuukin ihan kuulennasti sieltä nauttinolta. Ja teki siitä ison TV-jutun, että miten tehdään niin kuin lähiympäristö rikkaruohoista, ehkä siisteä illallinen ikinä. Ikinä, mutta voisin jäbälle heittää näitä Miracle Berryjä ja ne katsotaan, mitä siitä löytyy niitä. Mitä keksit siitä. Oliko nämä sieltä Amazonista? Ei kun oli jostain Afrikasta. Niitä saa ihan Afrikasta ja näistä saa jauheena myös. Niin just. Tästä lähi-Afrikasta. Sitten tuli yksi läppä. Voi juoda etikkaa siis sen jälkeen ja mennään tulla. Sitten tuli yksi nopea läppä tuli mieleen, että kun puhuit niistä kitkeristä takapihan rikkaruohoista. Ja niissäkin aika usein jengi koittaa sitten olla makeelle tuommoiselle peittää sitä kitkeryyttä, niin kuin pirtelöissäkin, että jos sinne kulmahtaa vähän tai kitkerämpää, niin siinä toimii usein niin kuin hapan paljon paremmin. Se taittaa, että se on sellainen, mikä ei ole kaikille ihan selkeä peli. Tuo on hyvä viimeinen biohack-vinkki, ja kiitos Heikki todella paljon tästä ajasta. Erittäin hapokasta. Joo, hei, kiitos, että pääsin messiin. Tämä oli tosi hauska ja kokemus. Ja tämä on ihan mieletön juttu. Ja jokaiselle biohakkerillehan, niin joka on kiinnostunut omasta terveydestään, niin sun asenne, ajatukset, vinkit, kaikki älyttömän tervetulleita. Ja älkää siellä supermarketissa enää käykö, vaan luonnos selviää. Tutustukaa villiyrtteihin, niihin mahdollisuuksiin. Metsät on täynnä ilmasta ruokaa. Jos tuntuu, että on kalliit ostoskorit, niin ja Suomessa kalliit muutenkin yrtit salaat. Niin, kyllä. Kyllä tämmöiset yrttikurssit aika äkkiä maksaa itse takaisin, jos sitten vaan lähtee tekemään sitä juttua. Ja sitten kun tulee holokausti, niin sitten pärjää tuolla jossain ojan pohjalla. Tämä on tämmöinen niin henkivakuutus jopa jo. Niin mutta hei, kiitos tosi paljon ja pannaan linkkejä liikenteeseen. Ja joo, hei, kiitos. Lähdetään metsään tässä teille keväällä jossain vaiheessa. Joo, käydään vähän tsekkaa. Kiitos. Hyvä. Yes, kiitos.